Täällä ollaan pitkästä aikaa Ben Haukkakämin parissa. Vastassa on Classic ja mennään haastattelemaan vähän porukkaa. No niin Veeti, miten menee? Joo, hyvin menee. Miten sä oot valmistautunut tähän peliin? No, ihan niin kuin muihinkin peleihin. Hyvin ja eikä sen mitään ihmeellisempää. Onko sä aamupuuroa syöty? En mä syö puuro. Aa, no ei sit. Tulee paha olla puurosta. Okei. Paljon peli päättyy? Me voitetaan 7-6. Eka erä päättyy just, peli on 2-2. Klassikilta on haastattelussa. Niklas, miltä näytti eka erä? No sanotaan näin, että aika tahmeeta. Niin kuin, ei mun mielestä toteutettu niitä asioita, mistä puhuttiin tuo ennen peliä, mutta peli on sentään tasan, niin ihan hyvä. Mutta ensi erään pitää kyllä parantaa. Mitä pitää parantaa eka erää? Mitä asiat? Ihan vaan se, että jos päästään YV:llä vielä uudestaan, niin kyllä pitää nauhata paremmin. Ja muutenkin toi pallollinen peli vähän omissa kusee, että jos tulee painetta, niin meinaa mennä hommat sakas. Toni, miltä näytti eka erä? No ihan hyvä peli oli meidän molemmilta joukkueilta. Paikkoja oli molempiin päihin, että ei oikein tiukka matsitulos. Miten Classic kaadetaan? Tehdään enemmän maaleja kuin ne. Mitä parannetaan? Pitää olla vähän huolellisempi tuon pallon kanssa. Et vähän tuli turhia menetyksiä välillä tuolla omassa päässä, kaveri pääsi siitä vaarallisiin tilanteisiin. Et kun huolellisia ollaan pallon kanssa, niin hyvä tulee. Peli päättyi 8-4. Veeti, mikä jäi fiilis pelistä? Hyvä peli oli, että taisteltiin hyvin. Teit vissiin maalinkin, että miltä sä tuntui? Hyvä oli, että vähän ollut kuivaa tässä. Oli tärkeä itselle. Kalle, täällä ei vissiin saa pelaa samalla kuin Ruotsissa. No ei siis, ei oikeastaan, mutta ne kaksi jäävä, mitä me oltiin, oli ihan turhia. Sillä ei ole mitään tekosyitä. Onneksi meidän jengi osasi pelaa alivoimaa niin hyvin, ettei vastustajatunut maaliin. Miten sama pelaaminen tänään muuten? No sillä noiden jäähyjen kaa, niin ei ollut oikein hyvä peli. Mutta jos sitä jäät pois, niin kyllä mä pelasin sillä ihan hyvän pelin tänään. Ryde, mites toi sun maali? Mikä jää fiilis siitä? Siis totta kai hyvä fiilis, koska eka maali niin kuin SMS täällä Haukkaan puolella, että hyvä fiilis. Ja miten sä kommentoisit, että oliks tarkkaan harkittu veto vai silmät kiinni ja sinne? No siitä kun katkes, niin kato vähän, että oli tilaa, niin sinne laitoin vaan. No niin, Jani, päällimmäiset fiilikset pelistä. Vinsti on vinsti, se on aina kiva. Ja sanotaan, että kyllä me koko 60 minsaa tehtiin töitä. Ja sitten ehkä toinen asia, nyt täytyy taas videolta vähän katsella, mutta aika paljon jäähyä tuli. Oli vitosta ja pari rankkaria kaverille, mutta Veeti oli aika hyvä tuolla maalissa. Ja sitten semmoinen, niin kuin ehkä mä sanoisin, että tämä oli nyt kohti sitä ehjää 60. Teema on nyt ollut sitä. Ja sitten mistä pitää jätkille nostaa hattu. Meidän pallollinen peli oli tänään aika hyvä. Ja sitten taas puhumattakaan meidän AV-peitoista, niin jos sen vihosta lukenut väärin, niin ollaan siinä 35 peiton varjoilla tänään, että tänään haluttiin, se näkyy taulullakin.